Seitsemänteen sukupolven ehtynyt BMW:n kolmossarja saattaa nopealla vilkaisulla muistuttaa paljon edeltäjänsä, mutta kyseessä on kokonaan uuteen perusrakenteeseen pohjautuva auto. Ulkomitoltaan kasvanut auto on edelleen helppo tunnistaa kolmossarjan edustajaksi, mutta muotoilu on tullut lisää terävyyttä ja siten noudattelee BMW:n uutta muotoilukieltä. Testiauto on mallimerkinnältään 320D X-Drive, eli moottorina on 2-litrainen turbodiesel ja sieltä tehoa löytyy 190 hevosvoimaa ja vääntö on 400 Nm. Vaihteistona on 8-portainen automaatti ja kyseessä on nelivetoversio. BMW tunnetaan urheilullisesta ajattavuudesta, joten viedään Uutukainen radalle ja katsotaan, miten tämän kanssa on onnistuttu. Uuden BMW:n sisätilat on saanut paljon vaikutteita isoveljiltään. Täällä huokkuu tyylikkyys ja laadukkuus ja pitkä vaakalinja korostaa vielä auton leveyttä. Ja BMW:lle ominaiseen tyyliin ajoasentoon varten täältä löytyy erittäin hyvät säätövarat. Okei, lyödään tuosta D päälle ja lähdetään liikkeelle. Käsijarru on nyt tässä uudemmassa mallissa sähkötoiminen ja se irtoo just oikea-aikaisesti liikkeelle lähdössä. Ei aiheuta minkäännäköistä ylimääräistä nytkähdystä. Tässä autossa on M-Sport-paketin mukana tullut säädettävä jousitus ja nyt mulla on alkuun rauhallisessa ajossa mukavuusasetuksilla. Alusta tuntuu hyvin tukevan jämäkältä, mutta tässä ei ole ripaustakan pintakovuutta, eli tässä on löydetty hyvä kompromissi mukavuuden ja jämäkkyyden välillä. Ohjauksessa on BMW:lle tuttua ja ominaista jämäkkyyttä. Jonkin mielessä tämä saattaa tuntua alkuun vähän jämäkämmältä, mutta mä ainakin henkilökohtaisesti tykkään, että ohjauksessa saa olla vastetta. Ja ohjaus tuntuma on erittäin hyvä. BMW:n 8-portainen automaatti on monen kertaan hyväksi todettu ja eipä tässäkään kyllä moitteen sijaa. Rauhallisessa ajossa kuljettaja ei käytännössä mistään muusta kuin kierroslukumittarista huomaa, että järjestelmä vaihtaa välillä pykäliä. Moottorin teholukemat on täsmälleen samat kuin edeltäjäsukupolven 2 litran dieselissä, eli 190 hevosvoimaa ja 400 Nm vääntöä. Äänimalma täällä on kuitenkin selkeästi alhaisempi, eli moottoriäänet on tehokkaammin suoritettu ohjaamosta. Kytketään täältä ajotila sitten Sport-asetukselle, otetaan pari nopeampaa kierrosta ja katsotaan, miten uusi kolmasarja käyttäytyy ääritilanteissa. Urheiluasetuksilla jousitus on säädetty nyt jämäkämmäksi. Tämä aistii selkeästi nyt voimakkaammin täältä pinnan epätasaisuuksia. Tässä ei kuitenkaan ole semmoista negatiivista pintakovuutta, vaan edelleen jousitus tuntuu hyvin tukevan jämäkältä. Suoralla kun tehdään täyskiihdytys, niin moottori vetää sitkeästi tuonne noin 4,5 tonniin saakka. Vaihteiston toiminta on erittäin nopeata ja täsmällistä. Jarrutuksissa auto on hyvin stabiili, keula ei lähde liikaa niiaa. Sitten lähdetään syöttämään pitkään vasuriin. Mennään rohkeasti kaasupohjassa sisään. Auto lähtee hyvin tasaiseen nelipyöräluisuun. Ajovakautus ottaa taustalla kiinni, mutta ajovakauden järjestelmä toimii hyvin huomaamattomasti. Diskarin patista lasketaan huoletta yli. Tuntuu, että jousitus nielasee koko patin ihan kuin sitä ei olisi ollenkaan. Jousitus on täysin stabiili koko patin ylitykseen ja laskeutumisen ajan. Oikein vasen yhdistelmässä tulee hyvin esille ohjauksen terävyys. Auto reagoi salaman nopeasti ratin kääntöön. Tässä ei ole minkäännäköistä viivettä. ESC-testiin otetaan nopeudeksi 78 km tunnissa. Auto reagoi salaman nopeasti ratin kääntöön, ajovakautus puuttuu heti peliin. Omalle kaistapalautuksessa keula vähän lähtee sortaan, mutta ajovakautus on koko ajan tilanteen päällä. BMW:n uudesta kolmossarjalaisesta on kyllä vaikea löytää moitteita ajattavuuden osalta. M-Sport-paketilla varustettu versio on hyvin urheilullisuuspainotteinen, mutta jousituksessa on pieni ripaus vielä mukavuutta joka päivästä arkikäyttöä silmällä pitäen. Ja ääritilanne käytökseltään auto käyttäytyy täysin moitteettomasti, erityisesti ohjaustuntuma saa kiitosta.